Moi kaikki, Kana täällä. Tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla mä oon menossa tekemään jotain ihan crazyä. Mä oikeesti nyt pelottaa ja mä oon miettinyt, että mä en halua tähän mennä ollenkaan messiin. Ja siis tää oli herkkuko crazy idea. Anyway. Tällä videolla tehdään pakastettua kanaa. Siis mun päässähän pyörii kaikki miljoonia kysymyksiä. Esimerkiksi, että mitä jos mulle tulee kylmä? Joo, kato, kun muahan siis paleltaa pelkkä ajatuskin moisesta pakastamisesta. Ja mitä jos, siis mulla on napakoru, mitä jos se napakoru jäätyy ja sit se poksahtaa, pitääkö mä ottaa se pois? Ja mitä sinne laitetaan päälle? Eikä siellä tarvi olla ihan pelkällä kananlihalla? Tai, joo, ja sit mitä jos menee kananlihalle, niin kuinka nolo se sit on? Joo, mä sanoin viime viikolla herkukolle, että mä en todellakaan ole lähdössä, että voit perua tän ihme pakastuskeikan. Mut nyt mä oon autossa. Joo, en tiedä millä se on nyt saanut mut tänne taas jekutettua. Täällä ollaan ja ui, kun on kylmää. No onneksi mun tää toppatakki kumminkin mukana ja ehkä olisi pitänyt ottaa pilkkihaalarikin. Mitä oikeesti jos siellä tulee kylmä, jos mä kuolen vaikka, mä jäädyn kuoliaaks. Jos mä muutun sinisiksi, hirveetä. Ihan superhieno keli ulkona. Ei uskois, että on syyskuun loppu. Aurinko paistaa, näyttää silleen lämpimältä. Ja mulla on kylmä! Mä en pysty ajattelemaan muuta kuin sitä pakastinta. Mitä järkeä oikeesti? Pakastekana. What? No niin, nyt me ollaan menossa sellaiseen paikkaan kuin Cryotech Nordic. Siis jotain kryohommia. Mulle tulee ensinnäkin mieleen siitä se, että ihmisiä syväjäädytetään tai sitten jäädytetään jotain alkioita tai munasoluja tai jotain ja sitten niitä kloonataan tai herätetään kuolleista tai whatever tollasta. Niin tuota. Saa nyt nähdä, miten mulle käy. Mut joo, apua. Pakastin odottaa. Mä laitan mun turvalippiksen. Life is super. Niin ehkä tää kokemus on ihan super. Täällä on siis Mr. Jones, herkukon kätyri. Mä en kestä. Kato, silläkin on nyt tommonen Life is super lippis. Hei, vois mulle tulla tästä sydänkohtaus nyt sitten? Ei. Ai ei. No jäätyyks mun napakoru? Ei. Ei sekään jäädy. No, napa jäätyy. Napa jäätyy. Apua, me joudun napa jäälle. Ai kamala. Oot sä ihan varma tästä? Olen. Mä oon ammattimies. Trust me. Oh my god. Se on ammattimies. Melkein tiedän, mitä mä oon tekemässä. Just kiva. Pakaste. Et hiero käsiä. Hiero nyt sitten. Törkeetä. Voi hyvän tähden. Nyt me otetaan kuulemma seuraavaksi jotain naamoi. No se kuulostaa toisaalta ihan mukavalta idealta pitää naamat. Onks toi se naama? Oi, apua. Ui hitsit. Ei suotta pelottava. Mr. Jones. Dr. Onks toi Jones doctor? Ai doctor. Kryotohtori. Kryotohtori Jones. Oh no, en mä kestä siis. Apua. Pitääkö mun riisuutuu? Joo, mielellään housut pois ja laitetaan tää sitten. Joo, kiva. Joo, ihan superkiva. Kiitti vaan, kiitti. Tää on ihan crazyä. Bert Jones, I got jäädyttää mun naaman. Sä kädet lattiaan. Jalat. Aina mulla on kädet korkkari, mutta okay. Näillähän on helpompi. Taivut sen hyvin. Sehän oli hyvä. Tehän kohta tuo aahan lisää liikerata. Laitetaan elastiseen kuntoon. Apua, mitä mä nyt teen? Kisku ales ja rentu. En pysty. Vähän jäädy jo. Sulla on raskas päivä. Ihan sikaraskas jo nyt, koska mä oon pelännyt tätä monta viikkoa jo. Niin nyt oikein hemmotellaan sulla. Vähän nostan tätä ja laitetaan asti tähän silleen niin kuin puolille kohdentoon. Noin. Nyt kato siihen nojalle taakse. Eli se mitä nyt tehdään, niin me pikkusen lasketaan sun kasvojen kilon pinnalle. Vedän sit eka silleen niinku kakkosteholla, se on sellaista mukavaa, raikasta, kiileetä. Tuntuu ehkä täällä vähän kylmältä poskipäissä usein. Leukaajoilla on sellainen, mutta on hyvä. Tasoittaa juonteita ja... Ja ai, no hyvä. Juonteet, rypyt kun häviää, niin... Toivottavasti ne hävitään. Nyt sen näkee huli. Apua! Wish me luck! Nyt lähtee. Vielä lähemmäs. Hyvä. Mä starttaan ja huutelen sulle vähän väliä jälkeen. Vau, tää tulee tällaista tuulta.
opiskelet nyt vähän viileästi ilmasta. Aika kylmähän täällä on. Siellä on kylmä. Pikkusen kohta sun tästä pintaverenkielto hyytyy ja sitten taas kun tää hoito loppuu, se voimistuu. Okei. Väsyneet kasvot, päänsäryt, tämmöset, niin tällä saa kyytiä. Jos sä söisit joskus Dillinger-pizzaa ja juisit kaljaa, niin tää olet seuraavana äärimmäisenä. Okei, kiva tietää. No vitsi, aika hiton kylmä muuten nyt. Oh my... Minuutti vielä jäljellä. Minuutti, ootko tosissas? Yes. Huhhuh. Siis mun posket oikeesti on nyt kohta niin jäässä jo. Se on hyvä. Ihan kun mä olisin jossain Antarktiksella ilman karkonaamaria. Silmät liikkuu vielä. Sä pystyt seuraamaan musta. Joo. Tohtori hommia. Nyt tehdään pikku ylläri Mardille ja nyt se on kakkosteholla, mikä on se normaali, mitä normaalit ihmiset käyttää. Siis onko se tarkoitus sattua poskiin? Ei tietenkään ole tarkoitus sattua poskiin. Mä pikkusen boostaan sitä, koska et boostaa. Sä oot ollut niin monista liemissä. Viimeinen 5 sekuntia tulee boosti. Kohtaan 10 sekkaa jäljellä. Onks ihanaa? Ihan sika kylmä. Oikeesti ihan pakastimessa. Herran pieksu. Nyt vähän nostetaan tehoa. Hei, apua! 3 sekuntia! Oi. Yes. Naamani on jäässä. Au. Ihan kuin olisi ollut jossain järkyttävässä pakkasviimassa. Mulla on ihan niin jäässä mun naama. Eikö se alka viileä? On, au. Kohta saattaa taas vähän punottaa, mutta se tasantuu muutamassa kyynessä. Eikä taaskin kauempaa kestänyt vielä pitää. No, Stadis tuon punasta poskipäissä. Silleen terveellä tavalla. Nyt siinä kapeellista. Ihan sikakylmät tuntuu, mutta mä oon elossa. Sä oot elossa. Nyt jo pikkuhiljaa posket lämpenee. Olihan se aika virkistävää, hei. Lähdetäänkö kaappiin? Kaappiin! Joo, pakastimeen! Oh no, tuolla on tollanen kaappi. Tsekatkaan, kryokaappi. Sinne kuulemma joutuu meneen sit seisoon tonne. Ja mitä sit tapahtuu? Sitten me laitetaan sinne sellainen miinus 130 astetta pakkasta. Pihi, se on siis oikein pakasti, mä en kestä. Tää on nyt ihan, tää on ehto pakasti. Maailmaa. Siis mitä mä just kuulin, täällä on koirillekin kryobokseja, siis tämmösiä, niin kuin missä ne on, tossa. Siis tommonen pömpeli, esittelisit tänne. Siitä avautuuko se. Ai siis se on tommonen noin. Tää on nyt vielä vaiheessa, että rakennetaan, mutta tänne menee koira sisään ja tähän tulee sitten tällainen kansi päälle. Jaha, siellä on siis koiran kylmähoitokaappi. Kyllä, ja vähän isommille koirille. Niin. Jormalle se oli jäänyt. Niin Jormalle oli jäänyt. Jorma on tuolla. Hello! Lähtee meikäläisen kaappi tulille. Siis, tarvitaan. Tää on oikeesti jäätävää. Täällä on siis karseesti kaikki putkia ja pötkiä ja tankkia löytyy ja eurosyyl. Eli ui oikeesti! Mitä mä oon tekemässä? Onks tässä jotain järkeä oikeesti? Mua pelottaa! Voi kauheet. Tulee mestari paikalle. Voi kauheet. Täällä on ollut säätöä. Säätöä. Tää näyttää ihan keskeneräiseltä työmaalta ja sit mä oon menossa tommoseen tankkiin. Mä just tiedustelin, että vois tossa kuolla. No toivottavasti ei. Mut kato nyt tuolla noit niinku ruuvataan ja fiksataan. Et... Joo, se on sellainen niinku... Onhan tää nyt melko kuumottavaa, että meikäläinen joutuu tämmöseen. Mitä hyötyy tästä niin kuin tämmöisestä jäätymisestä, pakastumisesta? Se mitä se tekee, se jäätyminen ja pakastuminen, annas käsi tähän näin vaikka. Otetaan tosta. Sä oot vaihtolämpöinen eläin, niin sun ihon pintalämpötila on nyt 31,6 astetta. Okei, okay, joo. Toi keskellä, 32 ehkä siinä, 30-33 väliin. Joo. Ja nyt kun sun tää ihon pintalämpötila tiputetaan 3 minuutissa alle 4 asteeseen. What? Niin. Kaikki eholliset, niin kuin myös kana, on, sä puostut soluista. Joo. Ja tässä ihon pinnalla on valtavasti erilaisia soluja. Ja nyt kun ne menee näin kylmäksi, näin nopeasti, niin ne solut käy siellä kirkumaan apua. No, yllätys, ja joo. Ja se avunhuuto menee tänne aivoihin. Mikä ajattelee, että hetkinen, nyt siellä on tosi vakava ongelma, kuolemanvaara tai jotain näin.
jolloin aivot tumppaa sun verenkiertoa, sinne lähtee endorfiini, sinne lähtee kipuun lievittäviä hormoneita, sun kollageenituotanto tehostuu, testotasot nousee. Ja se mitä se tarkoittaa käytännössä, sun tulee hyvä olo. Se on vähän niin kuin jos ihminen, mikä on pelastunut kuoleman rajamailta, ne usein sanoo, että sit mulla oli tosi levollinen fiilis. Okay, niin, niin tää valmistaa sut kuolemaan hymyhuulilla. Voi kiva, voi kiva. se mitä se tekee, niin jos on esimerkiksi liikarajoitteita, ei pääs kyykkyyn näin ylös, niin tää poistaa ne käytännössä saman tien. Oh. Pystyy tekemään ne heti hoidon jälkeen, voi urheilla. Wow. Tää on alun perin kehitetty reumahoidoksi. Se ihan oikein, ei vitsi. Mun pitää viedä mun mutsi tämmöiseen kryotaan. Se helpottaa särkyihin, kipputiloihin, näin. Et se on ihan mielettömän efektiivinen. Mutta tosiaan reumapotilaille joillekin se on ainoa, mistä saa. No oi, ihan totta. Kyllä. Ihosairaudet, jos sä olisit vähän sienien peitossa, niin... Ai jaa, niin herkkutappi. Niille saatais aika nopeasti pois joo. Aika melkoista. Onko se tankki kohta valmis? Se taitaa alkaa ole. Joo, siis toi. Kyllä. Just, oh my god. Oh. Se on hänes. Se on hänes. Panna tulille. Riisun ne vaatteet. Jep, mä tuun jollain. Täällä on sulle servi, kuva. No niin, täältä tullaan. Kuulemma tässä on tärkeintä, että on niinku tossut. Check this out. Tossut kuulemma pitää olla. Ja muusta viisi. Niin. Ketä jännittää, että onks kana ihan kanaa liha paljaana täällä? Niin, onks kana ihan nakkena? Niin. Nakke, kana nakuttaja. Niin, ei mä tiedä. Se alkaa pikkuhiljaa sulle... Löyly valmistuu, eli nyt mennään -70 vähän rapiin. -70! Sitten vaan laittanut sun pituuden tähän. Joo. Suurin piirtein noin, eikö se ole aika lähellä? On. Arvioin. On, meni oikein. Paino, ei kun se olikin... Paino! Se olikin pakkastukema. Noin -130 laitetaan, jos ei oteta kaikkea. Tän saisi huomattavasti kylmemmäksi, mutta lähdetään näin. Tosissaan, mä en vaikea, että mä en mene tuonne. Mä lähden haneen. Täällä on vähän tällaista lyhdyjä. Ja sit kun tää on valmiina, niin olet siellä sisällä, niin nostat pidät ranteet tän rinnin yläpuolella. Tässä on niin herkkä iho ja... Haittaisit mun kello? Ei, näet sä siinä sykkeitä tällaisia. Katsot, sä voit niitä vaikka katsella siitä vähän. Et itselläni se sykkä aina vähän nousee siinä, kun jännittää, mut sit se kivasti laskee. Eli se on hyvin levollista hommaa. Sitten kun olet sisällä, mä vähän ohjeistan sua, vähän pyöritään ympäri värillä siellä ja nautiskellaan elämästä. Muista hengittää, koska sitten jos alkaa mennä näin, niin sitten tulee tällaisia liikkeitä. Hei, tää sisään kun olet sisällä, niin anna tässä kyli mulle vaan toi kylpytakki ja laitetaan homma käyttöön. En ollut nakkaraa! Näin. Ota takki pois vaan. Oi. Aaaa, tää on kylmä! Oi kauheeta. Tää liikenne, se ihan just mä. Hirveetä oikein, you guys. Oota, mä stoppaan sen. Se pääsi jähtymään, otetaan uusiksi. Ei nyt olla valmis. Onko se valmis? Lähdetään. No apua. Hyvä. 3 minuuttia. 3 minuuttia? Tää tärisee. Apua, tää sihisee. Siis järjetöntä. Ihan kun mä olisin mennyt pakkaseen vaan seisoo pelkis pikineis. Please. Mä sanon vaan herr Kukko, että sun ideaali ihan päätön, niin mä höyhennän sut. Hyvä, sitten käännetään tänne. Tää voidaan ihastella siis nyt sitten. Aivan miten... järjettömän kylmää. Se on nyt -115, -116. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Kylmää. Hyvä. Käänny siinä, että sulla on kasvot sinne ruutuun päin, mikä näkyy siellä. Siellä sä voit katsoa nyt pikkuhiljaa. Siellä on lämpökamerakuva. 100-130. Joo. Eli nyt se, mitä sulle tapahtuu, niin pikkuhiljaa se sun ihon pintalämpötila laskee sinne alle 4 asteen. Mutta kylmä. On kylmä. Sitten käydään tänne päin. Pyöritellään vähän sua ympäri, niin saat tehon. Oi terve. Joo, ihan kiva, että noin tossa, koska muuten me jääkin sitten pohjaan. Kauheeta. Kuva nauti. Vedä happea syvää näin. Sitten olet kokenut tänne yli. Oi, nyt vähän.
Kuitenkin silitän tuntuu hyvältä. Mun reidet on niin jäässä, että ne ei ollu eläistään näin jäässä. Musta tuntuu, kun reidet kohta irtoutuu. Reidet on usein se, joo. Siellä tuntuu mukavasti, että vähän ehkä nipistelee. Ihan kamalan kylmä. Se on minus 125, etteihän se tuo edes kylmä, se on piireä. Mitäs mä oon kohta itkee? Ei oo kukaan itkenyt ennen. Hyvä. Oi miten kylmä. Sitten jos tuntuu, niin sä voit tälleen nopeasta vähän kokeilla sitä reittäsi. Vai, miten kylmä! Eikö se hyvä? Ja sitten tämä on myös hyvin tehokas, kun laitat kädet näin, niin saat vähän kyynelpäin. Toi on tietysti hyvä. Hyvä. Tämä on siis niin kylmä, että tätä ei usko oikeesti. Oi, oi. Nyt se palkitsee. Oi, kamala. Sitten vielä käännös niin, että katselet tuonne ihan kaukaisuuteen. Nyt sulla on aikaa unelmoida. Ai, puoli minuuttia enää, hyvä. Mun jalat! 30 sekuntia. Niin, sä sanoit, mun jalat käristyy, mä se pakastu oikeesti. Tää on kauhea kananpakastin. Oot sä ihan varma, että tää on järkevää? Hyvä. Mitäs meillä on vielä jäljellä? Miten ihoon tulee palovammoja, siis pakastusvammoja? Ai, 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 ai. Punotusta varmaan tulee. Se kuuluu asiaan. 5 sekuntia. Sitten tämän jälkeen sun tiedätkö mitä tapahtuu. En nyt sun tiedä. Verenkierto siellä hidastuu ja sit se lähtee kuule käyntiin. Yes. Ja nyt kaapis lähtee. Syydyt pihalle ja se avautuu tuota pikaa. Ai, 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 ja nyt! Mun jalat on jo niin jäskä. Kato! Nyt on... Ekstreme kananliha! Kyllä. Oh my god, miten kylmä! Apua, missä se pilkkihaalari on? Miksi mä oon ottanut pilkkihaalari? Näin! Kattokaa, tuu tänne, kato! Kato, tää on aivan huurussa. Siis tää on todellakin jäätynyt. Nyt on kyllä koi kreisi aivan umpijäässä. Voi kauhe. Nipisteleekö tässä nyt kivasta? No hulluna. Nyt siellä vähän se veri lähtee kiertämään paljon. Jos se enää muutu mustaksi, niin ei sitten milloinkaan. Ei muu. Ai hitto, ne on vieläkin ihan kylmä. Ne ei ole punaiset. Sä kestät hyvin pakkaista. Mä oon tällanen pakkasen kestävä kana. Siis oli kyllä melkoista, en ole eläissäni koko ajan mitään vastaavaa, vaikka on, siis Suomessahan on pakkasta talvella ja on tosi kylmä ja näin. Ja olen käynyt lumihangessa pyörimässä siellä Rukalla ja sellaista, mutta siis toi oli todella, todella järkyttävän kylmä. Mutta nyt tässä on mennyt, mitähän tässä olisi mennyt ehkä niin kuin joku pari minsaa siitä, kun mä tulin ulos tuolta tankista, niin ei mun oikeastaan nyt ole mitenkään yhtään pahaa olo. Mun jalat tuntuu aika silleen virkeiltä ja toi... Niin iho tuntuu ihan, siis edelleen kun kädellä koitan, niin tosi kylmältä, mutta niinku jokseenkin niinku, no virkistyneeltä ja silleen vähän niinku aika jotenkin pehmeältä ja letkiältä. Olikohan tää joku niinku jalan mureutushoito? Se mureuttaa koko kroppaa, siistiin. Niin ja kuulemma Dr. Jones sanoi tossa, että jos mä nyt niinku lähtisin vaikka johonkin treenailemaan, vaikka vetää agilitia tai menisin lenkille tai jotain tuommoista urheiluhommaa, niin kuulemma huomaisin, että kulkee hieman paremmin. Ja se ei todellakaan ole mikään huono juttu, koska mä todellakin tarvitsin vähän kunnon kohotusta, kun muutenhan mä juoksen, siis yleensä mä juoksen niin hirveän hitaasti, että koirani juoksevat miljoona kilometriä tuolla päin. Mutta joo, aika jännä juttu kyllä oli tää kryohommua. Härkukko joutunut tonne vähän niinku kostoksi, ihan oikein sille. Ihan sikakylmä, kato. 132 astetta vaan miinus. Miltäs nyt tuntuu? Onko siellä kiva? Vähän mustia tosta. Joo, pistä miinus 500 000. Mä olin jo ihan jääkalikka viimeksi. Oi. No mut hei, niin no hei, tell me about it. Härkukko sanoi, että se on ollut tässä yhden kerran ja sitten se päätti, että se pakottaa meikäläisenkin pakastimeen. Niin se oli kuulemma viime kerralla, ekalla kerralla ihan niin kuin se olisi meinannut delaa. Että se kiertää aika siellä melkoista. Kylmä. Mutta se kuulemma, saa tehokkaammin, kun vetelee itsekin vähän leikkiä. Kuulemma tässä hommelissa voi käydä niin kuin, monta kertaa viikossa, varmaan ainakin 2-3. Ja kuulemma nyt sitten, kun tässä tuli tämä termosokki mun kroppaan, niin se jatkuu 48 tuntia. Ja sitten se kuulemma polttaa joku 600-800 ylimääräistä kilokaloria, niin se ei haittaa, se on hyvä. Hyvä juttu. Ja hei, kieltämättä, nyt kun on hieman taas aikaa kulunut, niin kyllä tämä niinku, meikäläisen jalkalihasosasta varsinkin tuntuu semmoiselta aika niinku notkeelta ja letkeeltä.
hyvä meininki, yllättävän hyvä olo. Vaikka meinasinkin kuolla. Jäähän! Härkukko pääsi tällaiseen spot healingiin, eli siis paikalliseen kylmähoitoon, koska sillä on hartiat jumissa. Ja joo, äsken tsekattiin, kun se oli ollut tuolla pöntössä rangaistukseksi, niin sillä oli kumminkin jo ihan melko normaali toi ihon pinnan lämpö, mutta nyt se on kuulemma jo jotain 5. Voi vitsi, tästä yhdestä kohtaa on kylmä. Siellä mentiin 2,6. 2,6, vau. Wow. Toivottavasti tää jeesaa, koska... 3,9. Vau. Wow. 48 tuntia siellä on nyt pikkasen tehostettua verta kiertää niissä. Oi joo, miten kylmää. Härkukko pääs naamoihin. Mikä tunnelma? Hyvä. Sä ootkin aika söpön näköinen ton näköisenä. Voi, ihana pörröpää. Ihana. Monta minuuttia se on vielä tossa? 1:30. No niin, kiva. Tuolla. Mut johtaja kukolemana taas vähän enemmän sit efektiä sinne. Hyvä. Nyt paistetaan kukko. Ei kun paistetaan. Koko maan paistamassa. Se jäädytetään. Se on vähän sama fiilis. Joo, nyt otetaan selfie. Yeah baby. Hei, kiitti tästä sulle. Kiitti. Niin, täältä se tuntuu. Hei, hymy ei hyydy. Nyt on kana pakastettu ihan oikeesti. En olisi ikipäivänä uskonut, että päädyn tällaiseen pakastusjuttuun, mutta tosiaan pömpelissä on käyty. Mutta siellä oli siis niin kylmä, että mä en pysty olemaan. Oh, tai en melkein pystynyt olemaan, se oli aivan mieletöntä. Mutta on tää kyllä aika jännä juttu, tämmönen kryohommeli, että mitä Dr. Jones sanoi, niin tämä auttaa siis tosi moniin vaivoihin reumasta alkaen ja kuulemma psoriaasikseen ja siis vaikka mihin. Ja sitten tosiaan siis tämmöinen kryotankki on tehty niille koirillekin, se on siis tuossa. Tonne voi mennä siis kuulemma minimissään 5-kiloinen koira, vaikka se näyttää aika isolta, niin ilmeisesti siinä sitten se pohja nousee ja tälleen. Ja kuulemma koiria, joilla on ollut paha lonkkavika, niin niitä on käynyt tuolla kryotankissa olemassa ja sen jälkeen ne on köpötellyt niin kuin nuoret pennut. Aika ihmeellistä. Siis jännää, mulla on kyllä aika hyvä olo mun näissä kanankoivissa ja muutenkin ei huono. Mutta täytyy myöntää, että oli kyllä elämäni kylmin kokemus. Siistiä. Mut hei, tämmönen oli tää pakastusvideo. Kiva, kun kattelit. Muista tilaa mun kanava. Me nähdään ensi videolla. Moikka!